Tervetuloa matkakeitalle. Tervetuloa. Tervetuloa. Eli mä oon Karita Käkelä, mä oon Vieromaan matkakeitään toimitusjohtaja. Ja mä olen puoliso Joni. Terve. Elikkä matkakeitaathan on ihan täysin perheyrityksiä. Mun vanhemmat aikoinaan perusti Kausalan matkakeitaan vuonna 1989. Ja tää Vieromaan matkakeidas on avattu 2013 ja Hollolan matkakeidas 2018. Mutta teillä olikin tänään vähän erikoisempaa ohjelmaa täällä luvassa, niin meillä on tuolla teille tila varattuna, niin voidaan mennä. Huippu-urheiluorganisaatio elää ja hengittää kilpailusta. Kevät-talvella tehtävä oli seuraava. Joukkue ja toimisto saivat nimetä kovimmat ahmattinsa ja heille järjestettiin syöntikilpailu loistavasta ruoastaan tunnetulla Vierumäen matkakeitaalla. Lähdetään selvittämään, kuka oli kuka tässä hieman eksoottisemmassa kamppailussa. Mä oon Utusen Toni ja mä oon tullut tänne matkakeitaalle vähän syömään. No ruokana taitaa olla ihan kotsone pizzaa, muutamaakin erilaista ja mä syön toimiston sälliä vastaan. Mitähän sitä nyt odottaisi? Ei sit varmaan ihan älyttömän hyvä olo sit tuu, kun ihan täynnä. Ihan hauska päästä testaamaan. No mä oon Vänskä Juho tuosta meidän pelikanssin toimistolta ja vastaan myynnistä ja asiakkuuksista. No joo, niin kuin Toni tuossa sanoikin, niin ollaan Vierumäen matkakeitaalla ja meidän uusi mahtavasta ruoasta vastaava yhteistyökumppani halusi haastaa organisaationa meidän pienen syöntikilpailun. Niin itse lähdin sitten edustamaan toimistoa ja kokeilemaan, että kummalta kovempia syömään, urheilijat vai toimistotakin. No ruokana tänään, oikeastaan urheilupuoli sai vaikuttaa, että mitä syödään, ja kotsone oli ilmeisesti jossain määrin suosikkina, niin syödään erilaisia kotsoneita ja mahdollisesti useampi saa nähdä, miten paljon noita oikein menee. No, odotan sitä, että on maha varmaan aika tosi täynnä tämän jälkeen. Sen kerran olen itse osallistunut syöntikilpailuun ja kyllä se lopputunne niin oli jotain ihan erilaista kuin esimerkiksi joulupöydän ähkä. Ruoka on varmasti hyvä, että kyllä ainakin hetken aikaa on varmasti ihan nautinto. No niin, NYT nyt. Tämä eka 5 minuuttia on oikeasti kiva näissä hommissa. Uskotaan. Sanoit Toni, että olet ravintohommissa aika tarkka, niin kerrohan samalla, että mitä se käytännössä tarkoittaa. No koetan syödä tasaisiin rytmeihin ja sellainen sopivasti kerrallaan ja monipuolisesti. Sitä se suunnilleen tarkoittaa. Tää nyt ei oo ehkä ihan sitä, mutta kyllä sitä välillä voi vähän niin airahtaa. Kyllä. Mulla on itellä pepperoni tässä menossa, että kyllä pepperoni pizza yleensä keskimäärin hyvät maistuu, varsinkin nää kotsonet. Mulla on joku oma, mä en edes oo ihan sata varma mitä täällä on. Kinkku, ananas ainakin, ananas kuuluu pizza. Mä muistan, mä tein tilauksen, niin tossa oli kinkku ja ananas, ja oliks näissä muuta oikein? Salaatti. Mun sehän kisa on aika hyvä. Mm-mm. Onko tämä tasainen kisa, jos molemmilla on eri raaka? No. On tää. Mua tentataan niin paljon, että en mä kerkeä syömään. Niin kyllä varmaan, jos haluaisi niinku oikein hipistellä, niin pitäisi ottaa vaan pelkkää salaattia ja joku ananas. Mutta eikö se vapaa-valinta tänne saanut olla? Joo. No mulla on sellainen story, ei oo edes maksettu mainos, vaikka vois kuvitella. Mä oon asunut Etelä-Suomessa aika vähän aikaa. Niin toi matkakeitan lounas on kyllä sen verran hyvä, että ennen kuin tuli autoilla ajettua vaikka Etelä-Suomeen, niin kyllä se tuli monesti valittua matkakeitas, missä käytit lounaan. Joo, kyllä mä itse asiassa oon kans tässä lounaalla käynyt. En nyt ehkä 10 kertoja, mutta monesti kun tuosta Vieromailla on käynyt, niin on tullut tähän pysähdytty syömään. Itse asiassa pakko myöntää, että viimeksi kun oli toi syöntikisa itsellä, niin mä en syönyt koko päivänä mitään. Mä käytin aamulla vetää crossfit-treeni sen silloisen vastustajani kanssa. Niin se oli vähän niinku hipistelty. Mut nyt kun on tänään syönyt normaalisti, niin kyllä tää ekakin jo tuntuu aika yllättävän täyttävältä setiltä.
Ja jos kolmen pelin viikon lauantai-pelin jälkeen tekisi tän, niin 4 menisi. Ai vitsi, nyt alkaa niinku, ainakin itellä. Joo, ei. Tulee hiki. Nautinto muuttuu suorittamiseksi. Kyllä mä etin mun auton tuohon oveen, että mä voin pyöriä sitten kisan jälkeen autoon. Liukurilla tuossa portaat alas ja samalla vauhdilla. Ei vitsi, mulle tulee semmonen déjà vu. Aikakulunut muistot. Ja niin kuin hetkeltä alkaa muistaa, mitä tää olo on kohta. Huolestuttavasti alkaa tahti vähän hidastua. Kyllä. Missä yleensä syötte pelireissuilla? Onko vakioituva, onko se vai joku huoltoasema sieltä täältä? Ennen peliähän me syödään kaupungin parhaassa lounaspaikassa, eli Lämärissä. Aivan. Ja sitten takas tulles halleissa, mun mielestä se on sellainen, että kotijoukkueen pitääkin tarjota ruoka, niin aika halleilla niin syödään sitten. Mitäs meidän kello sanoo? Puoliväli. Puoliväli vai? Joo. Tästä pikku sulattelutauko ehkä väliin. Ettei vaan olisi vähän hosunut. Monimuotoisen jatkonsa on niitä teitä. Oliko se kakkonen? Yhden. Joo. Okei. Oliko tämä nyt sun eka vai toka vuosi täällä? Toinen. Jossain määrin selvästi tykännyt Lahdesta siinä tapauksessa. Kyllä. Oi. Se on ehkä vähän niin, että kun makee, ihan pieni kuin makee tuohon väliin, niin voisi ehkä toimia jotenkin suolassa. No en mä tiedä, onko tuo Jaffa nyt. Ei se nyt ihan hirveästi ottaisi vielä auttaa. Ei, mutta ehkä joku niinku, semmonen suumakeeksi pullapala tai joku tämmönen. Oliko sulla jotain tatsia Niemelään ennen tätä Lahteen tuloa? Oliko jossain junnumaan joukkueessa sun kanssa? Joo, mä kävin sen oma ikäluokan 00 junnupolun, niin heillä oli siinä. Noniin. Siinä päävalmentaja. Oliko näin niin avoimesti puhuttuna, niin jonkun sorttinen syy tänne tulla? Joo, kyllä se oli iso syy, että tuttu coachi niin tietää vähän. Tai se antaa aika isoa kuvaa aina sitten kuitenkin ylipäänsä niin joukkueesta. Joo. Mikähän tää oikein oli? Mitä? Aura juustu nyt välttämättä just tällä hetkellä oikein. Fantastiselta tunnu, mutta tätä ei ehkä uskoisi, että tässä on ollut pizza jossain kohtaa. Ai niin, vitsi, pitää näyttää. Onko teitä muita tuossa nyt joukkueessa tavallaan sieltä 00 ja junnuputkesta, ketkä ei ole lahtelaisia alun perin? Onhan tuossa, siinä on Hirmonen, Killinen ja Kivemäki. Ai nyt on noin paljon. Joo. Okay. Jasse, Hade. Ei kuule ajatus enää. Jos mä jonkun unohdin, niin... No. Kyllä ne reunat olisi ehkä kannattanut syödä ekana. Tuon slice itekin, niin... Mimmonen varmaan joukkue kohtaista sekin, mutta niinku liigassa ja pelikanssilla tavallaan. Miten tarkkaan te pureudutte noihin matseihin jälkikäteen? Miten pitkään te katsotte videoita? Miten paljon? No sekin on tosi päivä- ja tapauskohtaista. Et totta kai välillä, jos on pidempään mennyt esim. Huonosti, niin ehkä saatetaan katsoa vähän pidempään. Eikä aina katsota niin kuin huonoakaan klippejä, vaan välillä pitää myös pystyä katsoa niitä, että mitä on tehty hyvin. Joo. Eteenpäin. Meillä alkaa... Kohta tulee semmoinen iloinen ääni tuolta puhelimesta. Mä katsoin jo. Viimeisen. Se oli semmoinen maanantai. No. En mä näitä kehtaa jättää tähän. Mä ainakin näytäis menee vielä. Nyt on herrasmiesmeininkiä. Todettakoon. Toimisto otti ensimmäisen erävoiton nyt ainakin tämmöisissä tämän tyyppisissä
kisoissa, mutta 20 minuuttia aikaa ja kyllä tai en tiedä mitä katsojat tai fanit odottaa ihmisten syövän 20 minuutissa, mutta kyllä mä voisin kaikille sanoa, että eikö tervetuloa koittamaan. Joo, tää vartinta oli hauskaa. Niin. Mut sit se vähän hauska tippu tästä. Kyllä se noin menee. No, eikä siinä. Suosittelen kaikille tulla maistelemaan näitä kotsoneja. Yhden niin kuin erissä syötynä niin aika pirun hyviä. On, siis kyllä. Kyllä ekasta sai nauttia niin kuin ihan tosissaan. Yes. Matkakeitaat ovat täyden palvelun pysähdyspaikkoja, joiden ruokailumahdollisuuksista saat nauttia aamusta aina myöhäiseen iltaan. Matkakeitaan menu koostuu herkullisista makuelämyksistä, noutopöydästä, alakarttelistan herkuista sekä kotipizzan ja Hesburgerin maistuvista annoksista. Ryhmäruokailut järjestyvät helposti kabineteissa. Ammattikuljettajille löytyy omat taukotilat saunoineen. Samalla käynnillä teet helposti ostoksia marketista, lopuksi vielä tankki täyteen ja matka jatkuu.